Moikka ja tervetuloa Kaunastupen joulukalenteriin luukkuun 15. Riisipuuro on aikamoinen suosikki nyt tälleen jouluruokana, niin mä ajattelin näyttää tällä videolla, että miten sä teet riisipuuron, mut vegaanisena versiona. Tähän riisipuuroon sä tarvit kauramaitoa tai jotain muuta tällaista vegaanimaitoa 5 desiä, puuroriisiä 1 desin, vettä 1 desin ja suolaa 1 teelusikallinen. Tällä ohjeella sä teet 2 henkilölle puuroa, jos sä haluat tehdä isommalle porukalle, niin sä voit sitten tuplata nämä määrät. Eli ensin laitetaan toi 1 desi vettä tonne kattilaan ja sen jälkeen laitetaan 1 desi riisiä. Mä käytän tässä tällaista teflon kattilaa ja se auttaa siihen, ettei tää riisipuuro pala pohjaan. Sitten kun tää riisi kiehuu tässä vedessä, niin mä laitan ton hellan 6/3. Riisipuuro kannattaa aika pienessä lämmössä keittää. Sitten kun toi vesi on kokonaan imeytynyt tonne riisiin, niin laitetaan 5 desiä kauramaitoa. Kauramaito kannattaa muuten tosi hyvin sitten ravistella ennen käyttöönottoa, koska muuten se on semmoista vettä pelkästään. Tää riisipuuro saa sitten semmoisen 40 minuuttia kevyen lämmällä sitten kiehua tuossa hellalla. Riisipuuroa kannattaa sen 40 minuutin aikana aika paljon käydä tuossa myös vähän heiluttelemassa, eli noin 5-10 minuutin välein, ettei se vaan pala pohjaan. Sitten kun tää riisipuuro alkaa olla sellaista riisipuuron näköistä, niin tää suola laitetaan sitten tässä ihan loppuvaiheessa. Sitten riisipuuron kannattaa jonkun aikaa hautua tuossa vielä. Tässä meillä on siis valmis riisipuuro. Tää on oikeasti tosi hyvää, että suosittelen kokeilemaan, vaikka et olisikaan vegaani. Ei muuta kuin hauskaa joulun odotusta ja nähdään sitten huomenna luukussa 16.